Meillä on nyt aidosti ratkaisuja ja mahdollisuus vaikuttaa ilmastonmuutokseen, eli me voidaan oikeasti vähähiilistää teollisuutta. Ja se on se, mikä meitä haikamaittilaisia ajaa tekemään tätä työtä. Ja mun mielestä on ihan mahtava juttu, että saa olla mukana tässä muutoksessa ja saa tehdä töitä tämän tavoitteen eteen. ICT-ala kuluttaa tällä hetkellä noin 10% globaalista energiankulutuksesta, kasvaa 6-9% joka vuosi. Ja nyt me ollaan ensimmäistä kertaa siinä pisteessä, että yhteiskunnat, meillä on poliittinen tahto, meillä on yritysten tuki taustalla siihen, että me voidaan lähteä parantamaan sitä asiaa. Se on oikeastaan ainut ala maailmassa, missä energiatehokkuus on mennyt väärään suuntaan koko ajan. Mutta nyt meillä on mahdollisuus tehdä sille muutos. On tosi hienoa tällä hetkellä seurata, miten tekoäly valjastetaan liiketoiminnan hyötykäyttöön. Keskustelu tämän aiheen ympärille käy valtavan vilkkaana. Ja tämä koskee kaikkia toimialoja, se ei ole yksistään teknologia-alan asia. Mä uskon, että tulevaisuudessa ja jo lähitulevaisuudessa tullaan näkemään vaikuttavia esimerkkejä siitä, miten muun muassa generatiivisen tekoälyn avulla luodaan yritykselle uusia liiketoimintamahdollisuuksia. Mua innostaa uudet teknologiat ja erityisesti robotiikka. Ja millä tavalla voidaan robotiikkaa yhdistää henkilön ostimiin ja millä tavalla voidaan korkealla tapahtuvaa työtä tehostaa ja tehdä turvallisemmaksi robotiikan avulla.